Tässä on kamera! Ja siinä on ilmasta staffia. Oh joi! Siinä on ilmanen dotsi. Hei! Mitä sä teet siellä? En mä tiedä, mutta tää kuuluu oven avauksia. Näet sä nää? Look! Näin! Wow! It's going that way. Mennään tässä ranka. Ranka. Se menee kaikkiin suuntiin. Se meni sekä tonne että tonne. Tässä on se pesä. Pitää löytää se. Fakari. Okei, mä oletan, että meidän pitää olla dodge, et se... Who the fuck are you? Okei, se haamu on jossain täällä vai? I found it. You can only see it in the dots. Okei. Oh, it made a noise. Missä sä oot? Se oli siis jänis, se oli jänis, mä otin kuvan siitä. Uskomatonta. Se hävis. Forest Spirit Minion, kato se on ghost, se on tuolla meidän evidenssissä. Oo, fotoissa. Se kuva on ruma. No sori, mut se on 3 tähteä. Blim! Hei, Kuuliks sä? piano. Joo. Mihin mä jätin sen kameran? Tuohon näköjään. Mennään pian huoneeseen. Pian! Hello? Hi! En mä sulle sano, kun silleen. No ei sit. Are you here? Hello? Täällä on 5 astetta. It's not enough. An elderly? Ahaa! And the elderly individual, okay. Wraith Phantom joka ideogen. Loppu. Fucking bullshit, man. Mä otin jo pillareit lisää, tuu sekin ottaa sulla ihan nollis. Kuinka meidän sanity oli? Se oli jossakin 50. Koska sulla oli, tai itse se oli alle 5. Se alkoi kämppiin mun kaa. Mä löysin sieltä... Toivoinpa, että siellä on siellä autotallin perällä kaappi, johon pääsee piiloon, kun se haamu seurasi mua Mistä sinne. lähti? Mistä Sitten lähti, se kun sulla kämppi oli mua krusuksi? siinä. Jostain siitä olohuoneesta. Voihan se olla, että se asuu siinä Tai sieltä olohuoneessa. suunnalta, en mä tiedä tarkalleen mistä kohtaa, mutta jostain sieltä suunnalta. Se ei oo Deogen, sen mä tiedän. Joo, no se selvästi. Mä väitän, että se voisi olla kyllä toi Wraith. Eli sit se ei oo joka aikaa vai? Olettaen, että se Jokai on toi. kai. Se on kai jokai. Ai ei jokai jokai. Se ei jokai. Fucking dumb. Se ei oo kirja, joten kirja voi laittaa myös Mä pois. kuuntelen parabolisia ääniä. Mitä? Kuuntelen parabolisia ääniä. Jos on Wraith, niin se ei mene näistä. Se on totta myös, kyllä. Nyt kuulin parabolisen äänen. Haluatko mieluummin ottaa kuvan siitä haamusta? Se on tässä! Missä? Se meni tässä dotsissa. Mitä tää tekee? Oh, missä se laulaa? Oh no, Where? There! No, mitä se sanoi se EMF? mä sain interactionin siitä 3 tähteä. Ne EMF 4. Oh no, oh no. Oh, toi on kuva! Oh no. Tää on vaan 4. Miten tää on vaan 4? Siis on taas! Apua? Miksi se tekee näitä asioita? Lopeta. Lopeta. Mikä se tilanne? Jos löytyisi se cursed object. Huono. Noin 40. Alle 40. Se selittää mistäkin juttuja. Totta, mutta onneksi se ei tappanut ketään. Hei, mä oon täällä, älä sano tommosia. Voisiko se olla sittenkin jokai, jos siellä on olkkarissa orppi? Niin, ja mun piti kattoo sitä orppia tällä kameralla. Mä tuon toisen kameran siihen ovelle, niin se voi jättää sinne. On jo. On se käytti just crucifixin. Sit saa Siitä saa hyvän kuvan. Siinä on nyt kamera. Mä menen kääntelemään sitä autoa. Mä yläkertaan etsin sitä cursed objektia. Mä en muista tässä talossa missä ne on. Se on Monkey Paw. Se ei muuten kävele mistään. Miksi toi suola on? What the fuck? Tarkkaile sitä Toi EMF. suola ei. Se ei hunttaa vielä, se on kasissa. I know. It's just doing stuff. Se heitti jotain. Ja se heitti dotsissa kulki.
Pitäisikö tuoda kynttilä? Eiks kynttilä laske? Mä heittelen näitä lautasia nuoriis. Mä tuon sulle 2 kynttilää silti. Täältä tulee kynttilöitä. Fiu! Mä Interactionin Crucifixistä ja nyt mä saan vielä palaneen kuvan. Sä voit laittaa ne kynttilät siihen päälle. Deng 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 deng. Miks vaan tää kynttilät tähän ilmestyy? Se on 9. Tekee pitkää laulueventtiä tässä. Varos, että tulee hää. Mitä jotain? Ja meinas ottaa häästä kuvaa. Se, että mikä hääkuvaaja. Yes. Niin! Nyt se nousee. Done. No niin, jee. Se on nyt epäilyttävän reittimäinen, vaikka se antanutkaan sitä 5. It is done. Joo, Toivottavasti. ei se heitteli juttuja, mutta ei siinä EMF 5 tullut, mutta se ei kyllä kävely yhdestäkään suolasta, joten... Niin, mun senikin aika vähissä. Joo, se on ollut hetki aikaa. Why am I not surprised? Totta kai kun Dailyssä on, että kävele suola... Laita haamu kävelee suolista, niin siellä on reitti heti ekana. Jep. Perus Fasmotrolli. Okei, sitten... Mulla näkyy ainakin Ridgeview tehty. Kyllä, Graftoni. Täällä kentässä ei enää mitään tällä. Se meidän ilmaiset tavarat on. Ei, ne on tässä. Meikö se yläkerta vai jääkö se alakertaa? Mä lähennettiin niitä ötökkää. Joo, seuraa se sitä, mä menen yläkertaan. Se on aina täällä Mä en yläkerrassa. tiedä mihin se menee, joten mä en tiedä minne mä oon menossa. Mä menen eri paikkaan kuin se sitten. Musta tuntuu, että se on tässä yläkerran käytävässä heti. Se tekee juttua, mutta mä en tiedä missä se on. Se ei hunttaa, ovi on auki. Se tekee laulueventtiä. Niin tekee. Mä en näe mitään. Tuolla toisessa huoneessa. Ja yläkerran huoneessa. Siellä Mä toisessa. en hakea taskulamppu. Miksi ovi on kiinni? Mitä? Ja se hunttaa. Hunttas 60. Loppu. Se kuolit. Miksi Banshee? piti lähteä niin nopee? Banshee. Se olit sen targetti, sulla oli alle 50 varmaan. Get killed by a banshee in multiplayer, the bay. Nice, mä sain achievementin. Se on hidden achievementti. Nice. Miten mä saan vasta nytte? Ei mullakaan sitä vielä. I was the bait. In multiplayer. Niin no, nice. Niin sä et tuu koskaan se saamaakaan. Lolla. Jos me tiedetään, että se on. Sä oot liian varovainen. Niin olen. Että aamulla laittoi, että ootko tulossa juhliin, mulla on kakkoja ja lettyjä. No totta kai, ja se huone on periaatteessa mun vastuu, Leni voi. Paskaks vaan, Leevi maksaa! Hei! Makkarissa on alle 5. Mä en näe mitään sos. Hei, voiko tulla tän yläkertaan auttaa? Mä en näe mitään. I found the rabbit. Okei, kiitos. Valot päällä, niin näet. No joo, se oli tarkoitus, mutta kun en mä... Siis tuolla ulkona on liian kirkasta. Hello? Are you here? Hello? Hello? Mä näppään sen lämmittelin. Jos se ei kuluttaa täällä. Alakerrassa ei täällä on viileä. Okei. Mä otan pillereitä, koska meillä on alle 60% toi sanity. Joo, se on viileä niinku siinä yläkerran alapuolella. Okei, mä tuon täältä tavaraa. Täällä hönkäilee. Joo, se on tää perähuone. Alakerrassa. Joo, se on tää huone. Se hunttaa dead. Älä kuole. Sanity on taas yli 60. Loppu.
huoneesta, lol. Sun kissänit on niinku just 50. Thanks, I've been working on it. Mut se ei voi olla Banshee, eli se on varmastikin mimikki tai demoni. Huntaako se taas? Huntaako se uudestaan jo? Loppu. I want out of here! Tuu Fucking äkkiä, hell! tule ulos ja tuottaa pillereitä. Näitkö kun mä pyörin tuolla keittiöpöytää ympäri? Sä näytit siltä, että sä yritit vaan väistellä sitä. No siis kun mä vaan kuulin, mä oon pimeässä. Mä näen sen Oi pöydän ja mä kamala. vaan Kuule missä se menee ja toivon, että se ei tuu sille puolelle pöytään, että se näkis mut. Hyi. Sydän jykytti koko ajan, kun se oli niinku lähellä. Hyi kamala. Oh no, mä Kyllä olin se niin nyt varma, pakko että mä olla oon kuollut. demoni. Kai se voi olla Mistä mimikki. se on demoni? Sä otit pillereitä. Otin hetki, niin se kestää hetki. Joo, mä vien sinne Dodgeen ja tän kameraan. Joo. Viittikö Joo, sä käydä vaan. hakemaan krusifiksit yläkerrasta? Ne on kumpikin siinä Joo. huoneessa. Ai niin sen takia... Joo, mä käyn hakemaan. Se ne krusifiksit on täällä. Ne mitä? Okay, found one. Where's the other one? Ei se toinen oo! Niitä pitäisi olla molempien siinä. Toinen oli kirjan vieressä, missä se toinen? Kyllä enkä auttamaan. Mä otan tän videokameran ja tuun alas. Mä siellä on yksi krusifiksi. Mä laitoin sinne jo yhden videokameran. Missä se toinen krusifiksi muuten on? Se on syönyt sen. Hei, täällä ei muuten enää pakkasta, se ei oo tää huone. Mut siinä isommassa huoneessa hönkäilee ainakin kun mä vein sen kamera. Joo, mut se ei laske miinukselle siinäkään. Oh no. Se on tää iso huone käytävä nyt, joo. Okei. Se on siirtynyt tähän. An elderly victim. Okei. Se ei oo demoni. Ei oo demoni. Yeah, I know it's an elderly victim. Onko sen pakko olla mimikki? Eli se on Twins, Mimikondrio tai Moroi. Onko siinä orppeja? I don't know. Mä menen kattoo. Se toinen kamera. Eiks mimikillä ole myös UV? Orppi, orppi, On orppi! täällä orppi. Ja se on mimikki. Kyllä siinä on pakko olla. Joo. Hävitin sen toisen krusifiksi. Mitä sä hengaat sen kanssa? Eikö asetat valokuvia, sori. Missä se toinen krusifiksi nyt on? Mä en tiedä mihin mä sen hukkasin. Mä olin niin eksyksissä. Ois niinku kiva saada ne molemmat tänne. Niin ois. The Mimic has been identified. Jaas! Ja sit seuraavaksi Willow. Ai mennään randomia. Mitä nyt? Mentiin listalle. Miksi aina se, minkä sä valittat? Jossain meni radio päälle. Yläkerrassa vai? I don't know. Joo, ehkä. Mä en ainakaan kuule mitään. Hyi! Mitä nyt? Se meni silleen... Radio vai kummitus vai sinne? Se radio, se on täällä ylhäällä. Missä sä oot? Se on tää huone, I guess. Okei. Se sammutti sen esityksen. Hello! Hei! Sais mä kuvan siitä? Please sano, että sit tuli no siitä ei tuu perfektiä tästä. Stop! Uwe? Täälläkö? Tässä ovessa oli UV. Okei, siinä hönkäili myös. Oh, hello! Se laittoi sun takana soveen kiinni. Onko se muuttanut tähän? Kiitos. En mä tiedä, jos mä sain kuvan siitä. Hehe. Hyi. Ei Nyt tuli tässä aika kyllä hyvä kuva sen, lämpimämpi. sen tikatusta keskivartalosta. Ei kyllä se asuu vielä tässä Ei kuitenkin. se varmaan, se on vaan hilluu tuolla jostain syystä. Se ei tykkää, että me laskellaan se huoneessa, niin se hilluu tuolla. Kyllä se tässä siltä juttuja. Näit sä ton aamukuvan jo?
Mä en näe haamua siinä, mutta mä näen, että siinä lukee, että joo, tässä on haamu. Olisiko siellä Jinni? Mitä se kovin monta vaihtoehtoa? Silloin olisi EMF5. Missä meidän EMF-mittari on edes? Se pitäisi olla se maassa. Never mind, se on mun kädessä, mä tuon se sinne. Niin. Mä tuon myös insensen. Mä pelän, että se Crucifixille kävi samalla tavalla, että sä et vaan yllättänyt sitä. Kävin sen syömässä se huone sitten, että saadaan yksi tehty. Oh, I think it's... Is this hunt? Yeah! Mut hei, insensi tarttu tällä kertaa. Se aloitti siis mun vierestä. Mä oon vaan tajunnut, että se oli huntti. Mä laitoin Jinnin. En tiedä. Mimikki olisi vastannut Spiritboxia, sillä olisi ollut orbit selvästi. Noniin. Se oli Jenny. Crucifixi, Firelight ja Repel with Incense while it's chasing someone toisin kuin eräät äskeisessä pelissä. Mä unohdin ottaa sen otsalampun. Orppi! No sen takia sä hävisit silloin pimeyteen. No hyvä. Okei, nyt mä oon taas pimeydessä, mutta mä näen oven. Ota se lamppu! Mä käyn ottaa sen lampun! Se kirjoitti just kirjaa. Eli Ghost Orb on aito, se on Mare Revenantti tai Joo. Tai Sy. Ei voi olla EMF eikä UV. Found the rabbit. Good job. The picture has been taken. Good job. Oh, that's miinus. Miinuksia! Oliks Revenantti paha? Se on nopea silloin kun se näkee sut. Mennäänkö vaan? Mennäänkö vaan? Et saadaan nää tehtyä. Eikö se ottaa kuvia vielä? Repel the Revenant while it's chasing someone. Sitäpä. Yeah! Sounds good to me. Me voitais ottaa huntti nukella. Sit pystytäis niinku... Jossain lähellä sanotaan piiloa. paikkoin. Niin. Se on tosiaan tosi hidas silloin kun se ei näe. Mutkaan se hidastuu, jep. Täällä on... Itse asiassa täällä Boys Roomissa on ihan hyvä piilo. Tuun katsomaan. Voitais... tai vetää sit... Onks sulla smutkeen mukana? Mikä piilo täällä on? Tossa. Se. Mä jätin smutken siihen pöydälle. No, mut jos sä... Onks sulla sytkäri ja smutke? Sytkäri ja smutke Ota kumpikin tuon tossa nuken pöydällä. vaan. Käytti krusifiksi. No, se käytti crucifixin. Se on tehty. Siitä saa hyvä kuvan. Jep, oispa mä ollut siinä interactionin aikaa. Eikö se oli Se sai interaction? Nice, interaction, eli on nyt... toinen, joo hyvä. Kiks. Ups! Sit... Ää! Oh, for fuck's sakes. Mikä oikein tossa? Are you ready? No. That's not Oh, just doing shit. Ei hätää, mulla on toinen smutka. Ah, Mulla on what toinen are you vielä. doing? Mulla on vielä toinen! Tää on sama juttu kuin sun teleporttaus shenanigansit. Kuule, Revenantinkaan täytyy nyt olla vähän nopea tän smutkaamisen Niin pitää. kanssa. Noni, se tulee. Siis jo! Aa. Mitä? Eikö se ottanut vieläkään? Niin. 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 Se on Revenant, mennään. Hei, sit kun sun pitäis olla nopea, niin sä et tee mitään. No voi hyvänen aika! Ei ikinä ole hyvä! Se piti olla, että Revenantin pitää olla nopea, sit lol. No Kuolit. kun äsken mulla valitettiin, että mä olin liian nopea. Mä en edes nähnyt sitä koko Ei sä oot nopea silloin, kun sä päähäytit. Mä näin, kun se kippaili, se oli se lapsi, se tuli suoraan mun nilkkoihin. Sitten vielä Maple Lodgeista se typerä pupu ja Camp Woodwindiin. Lakaaks sul tää yhtään? Kyllä. Haloo? Kyllä. Miten mun pitäis tää löytää sen jäden? Tää on ihan jättimäinen tää kenttä. Ei, I found the footprints. Miksi tää vessa on jo sommaleessa? I lost the rabbit, fuck. Silmät väsyt. I found it. Voidaanko sit lähteä, kun sä oot saanut se kuva? Haamuhuonetta. Mä en oo löytänyt mitään. Okay, time to go. I'm pressing the button. Bye. Oh, no.
orpaa tuolla, niin Ei siis, ei mitään. mä en löytänyt yhtään mitään. Ei ollut orbii missään vai? Kävit sä siellä talos? Kyllä, mä kävin joka ikisen teltan läpi. No sittenhän se voisi olla vaikka... Mikä niistä oli se? Eikö Shade se hiljainen? Mitä on vaikea Shade. löytää. Se oli moroi, huhu. Se oli moroi! Se on meikä. Se on meikä Mario. Next. Sit vielä vika. Mitä tässä piti tehdä? Once the summoning ritual is completed, head to Camp Woodbine and investigate the forest spirit. Don't forget to take the ghost photo. Ei mä oletan, että se on forest spiritti siellä, niin meidän pitää ottaa siitä ghost photo. Capture a photo of the ghost. No shit. The only thing we have to do is... Meidän pitää investigate tätä. Se saattaa olla tässä teltassa, tässä valkoisessa teltassa. I'm gonna go home. I'm gonna eat this croissant. Right here, thanks! Ah! EMF 5! EMF5 ja Spirit Box. Sun spirit rated, no onkohan se spiritty? Oh. Se teltta ei muuten enää kylmä, se on tässä ulkona nyt. 8. No miinusta. Se on Twinssi. Nyt jos se vielä näyttää, jos ottaa sen kuvan siitä. Älä. Tai silleen, että mä niinku oikeesti saan sen kuvan siitä. Niin. What you just called me? Huh? Give us a sign. Ida. What you just called me? Wow. Huh? Wow. Huh? Show yourself. Missä se on? Ah, Tossa! Ah, got you, bitch! Nice! Toimi! Sitten Bebe. Forest Spirit, kato! Nice! Oh. Mut kato, kannatti kiusata sitä ja sanoa silleen, että nyt... se muuten laski capture a photo of the ghost. Niin laski, koska se oli ghost. Se oli Ghosty Goo. Hei, Twins Discovered! Mulla ei ollut sitä vielä. Ei mullakaan. Me ollaan kuoltu varmaan viimeksi, sulla on ollut. Älä. Tai ei olla saatu se väärin tai jotain. No sekin voi olla. No niin, saatiinko me nyt Easter event juttu? Siinä oli, että you'll receive your rewards once we have received word of the successful investigation. Mä oletan, että tää oli se successful investigation. Niin. Kato! Oh, ne on päällä. Look. Kato Jänis! Ei on. Jänis! Söpö! We got it. Mikä jänis? Jänis! Eiku, Look at that! Eikö Ja se sillä on söpö? sarvet. Nice! Nice, the green one!